Kontalo TST-ryn jäseniä sieltä alkutaipaleelta ja haastattelijoina tässä on meidän senioritoimittaja Markku Strengel ja radioryhmästä Juha Tolvanen. Miten löysitte yhdistyksen? Mä olen Lempisen Reijo. Hän vei minut sinne yhdistykseen ja siitä se sitten lähti liikkeelle. Ja minä olin hyvinkin mielessäni sen yhdistyksen touhussa ja osallistuin niihin ja aktiivisestikin joo. Vuosi oli 1994 ja olet, Tauno, ammatiltasi kirvesmies ja Kyllä. Aikanaan olit yhtenä puuhamiehenä yhdistyksemme torstaipalavereissa veneen puitteissa. Eli kysyttiin, että miksi meillä ei ole venettä ja tästä lähti hahmottumaan. Ja projektihan lähti niin, että TE-keskus Varsinais-Suomen toimisto myönsi tälle projektiavustuksen ja siitä se lähti hahmottumaan. Ja me lähdettiin yhtiön autolla, sillä alpakettiautosynnillä. Joo. Siinä oli minä ja semmoinen Ruila ja Seppo ja olisiko se ollut Pelkosen päästö. Lähdettiin sinne, se paikka oltiin otettu selville ja keskisin kyläkauppa oli se, niin kuin se että se oli sen lähellä se on. Ja sillä osoitteella me sitten mentiin ja löydettiin se. Joo, ja se oli joku puimurin moottori sitten vai, tai kone? Se oli puimurin moottori, joo. Siitä voi niin kuin marinoida ja merivesin jäähdytteisyksi ja vedenmoottoriksi. Joo. Ja minun käsittääkseni hyvä vehe olikin. Keväällä ajeltiin Naantalissa, niin ne sanoi, että onko sulla osuus tästä veneestä, kun ne luki sieltä työttömien yhdistyksen kaikki jäsenet omistaa, niin mä sanoin, kyllä minulla on osuus. Ylpeänä sanoin, että on osuus. Ja meitähän on 1000 täällä, että mulla on 1/1000. Se oli se aikaa saaminen. Siinä meni 2 vuotta, mutta se on iso, tommonen, oli siinä ainakin mulle niin pitkäs aikaa puuhaa. Ja sitten se onnistuminen oli 100%. Joo. Niin se lämmittää niin kuin miettiä tänäkin päivänä. Teemme tässä haastattelua suoraan Mikkelin ja meillä on TST-ryn jäsen Tauno Möttö. Tauno on liittynyt yhdistykseemme 1994 alkuvuodesta. No jos terveisiä lähettää, niin minä ainakin olin tyytyväinen siihen, että on saatu jotakin aikaiseksi ollut siinä osaltani pikkuosana mukana. Ja sitten nämä venehommat ja muut, minä olin senkin mukana koko ajan oli ja innokkaasti. Ja kaikki nämä on toteutunut niin kuin sillä tavalla hyvin ja uskon, että porukka on ollut tyytyväisesti. Ja minä olen ihan mielissäni siitä, että saan olla mukana tämmöisessä mielenkiintoisessa ihmisiä eteenpäin auttavassa työssä mukana. Siitä minä olen niin kuin iloinen. Lähdetään syömään. No niin. Kipparilla on jo kiire, ei ole enää lausuntoja antamaan. Joo, käydään sitten kun harjoitellaan ajoja, niin sitten. No, uskallan nyt, kun miehistö on melkein kaikki poistunut, niin uskallan jo mennä veneeseen. Että täällä on jo Antti on mittaamassa jotain. No mitäs nyt tunnelmia? Joko nyt kärsis kysyä? Niin, mitä sä kysyt? Mitä tää yleensä on tää Anna-duuni touhu? Että sulla on varmaan tietoa. No, mulla ei ole, mä en ole sillä lailla tässä mukana. Toi Seppo Ruuhilahti johtaa tätä merihommaa täällä, että mä oon tavallaan maakrapuna tuossa ollut niin kuin hallituksen edustajana. Kyllä. Tämmöinen tapaus. Mutta pidät oikein mielekkäänä tämmöistä toimintaa, kun tää nyt ainakin musta vaikutti näin ulkopuolisen katsottuna, niin oikein hyvin organisoitu. Kyllä tää on 6. vuosi, kun tässä on sitten pelataan tätä ja kyllä tää on melkein sama porukka tässä ollut koko ajan. Mä oon ollut mukana vasta vuoden pari, että tässä ei, mun kokemuspiiri ei kovin laaja. Ja no niin. Lähinnä ollut näissä teknisissä hommissa. Joo. No näin lausui Antti. Antti kuuluu Anna-duunin hallitukseen. Vai korjaatko? TST:n hallitukseen. Ja johtoryhmän puheenjohtaja on. No niin, oli vieläkin isompi viskaali, mutta sitä ei käytetä yleensä täällä, kun ollaan kavereiden kanssa. Näin on. Joo, kyllä. Tavallaan mun roolini loppui tähän, että mä tässä vielä tarkistelen ja sen jälkeen tää siirtyy sitten merenkulkuporukan hallintaan tää homma. Joo. Sulla on virtamittari ja mittarit virran kulkua. Joo, mä tuossa tarkistelen vähän noita sähkölaitteita tuossa vielä, että kaikki kunnossa. Joo. Se on tässä mun roolini.
Selvä. Sen jälkeen alan olla sitten vain matkustaja. No niin kuin minäkin toivon mukaan. Joo. Kesällä. Kyllä tämä kiinnostaa niin paljon minuakin. Itse toimittajana niin kiinnostaa tulla veneeseen matkalle. Joo, ei tää on ollut sikäli mielenkiintoinen, että olin ihan ensimmäisessä kokouksessa, jossa tämä osto päätettiin, tämän aluksen osto, eli se on 2000-luvun lopulla. Oli niin Anna Ruunin johtoryhmän ensimmäisessä kokouksessa silloin. Joo. Sen jälkeen olin sitten pitkään töissä taas välillä, ettei mä ole tässä sitten ollut mukana. No niin. Ennen kuin tässä vaan vuoden pari. Joo. Semmotti. Joo, kiitoksia. Päätän lähetykseni Aurajoen rannasta Anna Doodin ohjaamossa Aurajoen päällä. Toimittajana oli Markku Strengel. Unelma, joka toteutui. Vuosituhannen vaihtuessa vuonna 2000 ajateltiin TST-ryssä suuria. Alkuajatuksen takana oli yksi vakaa mies, Onni Koponen. Ja kuljetettiin sitten rekan kyydissä tänne ja Sven Ståhle, paikallinen veneenpiirtäjä, piirsi jonkunnäköiset piirustukset mittausten jälkeen. Venehän oli siinä kunnossa, että se oli joskus palannut sisäpuolelta ja sen jälkeen siitä oli kaikki purettu sisäosat. Ja niiden tilalle oli sitten laitettu palamattomasta aineesta väliseiniä. Turun kupeessa Sauvossa käytiin katsomassa ja tästä veneestä, mikä oli maalla entisen kalastajan omistamana maannut jo vuosikausia odottamassa, tämä vene hankittiin ja toimitettiin sitten 27.11.2000 Iso-Heikkilään. Siellä Kietolähteen tielle Kaarihalliin. Tästä voidaan lähteä liikkeelle ja Hynnisen Pentti venemestarina voisi tästä ja hän taustoittaa lisää. No niin, tosiaan vene haettiin Sauvosta ja kuljetettiin sitten rekan kyydissä tänne ja piirustukset oli valmiina tai niin kuin ajatuksena. No, minun mielestäni tämä on erinomainen ajettava, että täällä on todella helppo ajaa ja pieniin paikkoihinkin, vaikka tämä on tämän kokoinen vene, niin tämän saa kyllä mahdutettu ihan melkein sen mittaiseen paikkaan, mitä tämä vene on pitkää, kuten varmaan, jotka täällä kyytissä on ollut, niin ovat monesti nähneetkin, että se käännetään kyllä aika pieneen tilaan. Ja täytyy sanoa, että toi Pena ja kumppanit, kun ne rakensivat tämän veneen peräsimen, niin ne on onnistuneet kyllä enemmän kuin 110% siinä, että tämä kääntyy todella upeasti tämä vene. Et useissa satamissa, kun me ollaan menty tuolla todella ahtaisia pieniä paikkoja, niin kaverit on tullut kysyä, että minkälainen keulapotkuri teillä on. Me ollaan sanottu, että täällä ei ole semmoista laitetta ollenkaan. No kapteeninamme on tällä kertaa Taisto. Puhuit jotain veden syvyydestä tällä kohtaa. Paljonko täällä on? No täällä on noin 2,5-3 metriä tässä kohtaa. Joo. Tietää kukaan, mikä toi on tuolla? Se on joku semmonen laivan tekele. Siitä piti tehdä joku pelikasino. Ai se on semmonen. Mulla jäi termostulo keittiön pöydälle. Mä laitan, onks sun kaffeet, jos mä laitan kaffeet? On, kyllä. Täytyy vain kaasulla keittää. No, Taisto, sä oot varmaan päivän säähän perehtynyt, että mitä ne on luvannut sitten, aurinkoa vai pilveä vai sadetta? No, kyllä nyt on semmoinen puolikilvistä on sitten aurinkoista, että kakkostuulta 4-9 metriä sekunnissa. Vedenlämpötilakin näyttää olevan 8,4 astetta. Just, ne näkee tästä mittarista suoraan. Joo, siinä on 3 metriä syvyys ja nopeus on 6 solmua ja tässähän saa ajaa 10 vai mikä tässä on? Ei, tässä on 11 kilometriä tunnissa on toi. No maksimi. Joo, niin me ei ylitetä sitä nyt. Ei, ylitetä nyt ihan tarkalleen 6 solmua, mikä vastaa sitä 11 kilometriä tunnissa. Joo. On pidetty sitten kirjaa, että kuinka paljon me on ajettu aina sitten pannaan niin kuin kirjataan, että mikä on ollut päivän ajomatka. Joo, noin kapteeni antoi ruorin ja saanko ruorimiehen nimen? Leppäaho Hannu, noin kansimies.